Ennen kuin tämä video alkaa, niin muista tilata tämä kanava, jotta pysyt ajan tasalla näissä videossa. Ja paina tykkäystä, se auttaa tätä videoa menestyä algoritmissa paremmin, joten nyt. Tämä haisee vähän kaasulla. Kaiku, se on kaasu. Yli saakeli. Hei, ja tervetuloa uuteen videoon. Nyt on semmonen tilanne, että mä ja Nutti ollaan justiin lähdössä tekemään rintareeni. Ja nyt on mun ensimmäisiin kisoihin jäljellä enää joku about 6,5 viikkoa, joten mun pitäisi pikkuhiljaa alkaa olemaan niin kuin kunnossa, ja viime videosta diettipäivitystä sen verran, että mulla on nyt dietti kiristynyt jonkun verran. Mulla on tällä hetkellä kalorit entistäkin alemmat, eli 4160 on se, mistä lähdettiin, eli nyt on 2400 kalorit, ja tällä hetkellä mä teen kardioa 4x45 minuuttia, ja eiköhän näillä settingseillä ala pikkuhiljaa ukko kiristymään, niin saatais ehkä niinku pikkuhiljaa vatsalihaksi näkyviin tai tai niinku sillä lailla, mutta jaloissa on vielä vähän tehtävää. Mut kyllä mä sanon aika, niinku voin ihan rehtisesti sanoa, vaikka Elmer onkin hyvä kaveri ja näin, mutta kyllä mä sanon, että sä oot kiristynyt aika paljon. En mä niinku sanois tätä turhaa. En mä sanois. Kyllä sä oot paljon kiristynyt siitä, vaikka sä et ite näe. Elmerillä on edelleen se baridismorfia, mitä täällä on puhuttu pari videoa takaperin. Ai niin, ja meikäläinen kävi tänään solariumissa ottaan pienen suojavärin siinä mielessä, että tänään kun me ollaan posehuoneessa, niin Nuutti kun on viti valkoinen, se heijastaa valoa. Se näyttää ihan niinku aavelta, se vaan niinku räjähtää tästä linssistä, koska se on niinku, se on liian valkoinen. Mut meikäläinen kävi ottaan, tossa näkyy vähän rusketusraja, onko to? Joo! Ton värinen mä olin ennen, ja nyt mä oon ton värinen. Elikkä melanooma, mut se on pieni hinta siitä, että mulla pysyy kisaväri pikkasen paremmin sitten mun ihossa. Eli nää on niitä uhrauksia, mitä maailman vaikein laji vaatii välillä. Ylilaudat terveisiä. Ylilaudalle terveisiä sinne. Mutta ehkä lisää lankoja. Me kaivataan iltasatuja. Niitä on oikeesti hauska lukea. Tänään on myös pikkasen väsynyt päivä, koska mulla oli eilen jalkapäivä ja mä tulin töistä ihan saakelin väsyneenä ja mä nukuin 2,5 tunnin päikkärit ennen kuin mä lähdin salille. Sitten mä heräsin siinä joskus 8 aikaa, lähdin reenaan jalat. Seuraavana aamuna 8:00 töihin. Mä sain nukuttua joku about 6-6,5 tuntia, joten mä oon väsynyt, mutta meillä on hyvä päivä, on rintareeni, me ollaan väsyneitä. Nyt kumpais jotain, mikä tekisi tästä päivästä pikkasen paremman. Että me saatais pikkasen paremmin kumppi, saatais vähän enemmän energiaa ja oltais voimakkaampia saleja. Mä vaan, hetkinen. Onneksi PTV Labs on lähettänyt meille paketin unboxattavaksi tätä videoa varten. Ja tässä vaiheessa mulla on ilo ilmoittaa teille, että mä ja Nutti, me ollaan virallisesti, kirjaimellisesti skenessä mukana. Nimittäin mä ja Nutti ollaan tuoreimmat PTV Labs -atleetit. Ja tässä on meidän ensimmäinen PTV Labs -paketti. PTV Labs on meidän uusi sponsori. Mulla on ilo tässä teidän kanssa nyt unboxata ensimmäinen lähetys PTV Labsiltä. Katsotaan, olisiko täällä jotain, mikä tekisi meidän reenistä tänään pikkasen paremman. Lähetään tässä. Ensimmäisenä meillä on muutama shakeri. Tähän mä teen tänään mun pre-workout-juoman. Tähän mä teen näköjään mun intrajuoman. Ja tämän mä otan salille sitten varmaan mun salikassi, että mulla on 3 samanlaista shakeria, että mä voin tehdä kaikkiin pikkasen eri jauheilla omaa juomansa. Lisätään ne tohon. Oho, näissä on kato. 1, 2 ja 3. Oho! Ihan vaan sen varalta, että mä en tiedä missä järjestyksessä pitää ottaa. Sen lisäksi meillä on tässä, tää on muuten hieno, 4. shakeri. Ihan vaan siltä varalta, että mä hukkaan jonkun näistä 3, niin se on kaiken varalta. Ja sit päästään purnukoiden. Meillä on anabolic sauce, eli EAA:ta. Tätä mä käytän aina 10 grammaa ennen mun jokaista reeniä, joten tää on ihan mukava lisä. Ja maistetaan tänään tätä. Odotetaan, säkin saat ottaa tätä. Yeah. Mä tiedän, onks sulla intrajuoma mukana? Ei. Mä laitan kaikki muut paitsi EAA. Ihan vaan siltä varalta, että jos mä saat sen. Eli laski sen varaan, että sä saa multa EAA. Mä pelasin tänään isolla. Mä oikeesti luotin ja kovaa. Mikäs tässä on? Rageju, eli tää on se PVO. Joo, sitä me halutaan tän myöhemmin. Ei ehkä ihan tuplaskuuppia, mutta voidaan ottaa ihan semmonen kunnollinen annos. Niin, mä oon ottanut tätä ennenkin. Mä en ihan varmaan, mä ottanut tätä. Villivadelma. Mä en ihan varmaan, mä ottanut tätä makua ennen, mutta mä oon testannut tätä PVOta ennenkin. Mutta tänään me otetaan sitten ihan kunnon annos uudelleen. Sitten meillä on toki power powderia, eli kreatiinia. Sitä kaikki käyttää. Ja sitten meillä on multivitamiinia, healthy stuff.
ja totta kai gamesuppia, eli heraproteiinia. Maussa. Chocolate toffee. Chocolate. Oh, teepaita. Virallinen. Tuossa pitäisi lukea vielä joku PTV Labs Crew. Tai joku sen. Tää ihan perus. Pitäisikö maistaa näitä nyt, koska mä en näitä makuja maistanut ikinä. Tää pääsee lokkikin mestoille. Niin. Kato, mulla liftan paita on näkynyt näköjään tällä koko ajan tätä hupparia. Joo, mun paketti tulee vasta huomenna, niin me testataan huomisessa reeni sitten mun tuotteet. Eiköhän maistella PVOta ja lähetä sen jälkeen salille tekemään kunnon rintatreeni. Tai, niin kuin näissä purkeissa lukee, niin go lift some heavy ass weight, mikä on tunnetusti PT Vatasen oma slogan. Ronnie Coleman tais ottaa sen. Sä oot aina pöllissä sillä tyyli. Eiköhän aleta sitten maistelemaan. Elikkä, tää on väärä. Tarvitaan ragejuiseen. Tää on se, mitä Lumberjack vetää Clash Royalessa. Jep. Elikkä, meillä on Savage Raspberry ragejuise. Ja pari tätä kuuluu ottaa yksi kuppi. Mä punnitten tän, koska mä en halua alkaa sätkimään. Ei, kun se on sun. Eikä oo, tässä on 20 grammaa. No mitä se meinaa? Se meinaa, että siinä on täys annos. Full house. No totta kai sä otat täyden annoksen. Sä et nautti tiedä, että mä oon nykyään ollut semmonen pyhimys, jos näin sanotaan. Että mä oon alkanut nauttimaan mun yöunista. Mä otan 15 grammaa, no kompromissi. Okay. Kofeiinitasot joku 300 milligrammaa, jos mä otan vielä joku 400 milligrammaa, niin en mä nuku ollenkaan. Ja sit mä en laihdu, ja kun mä en laihdu, niin mä oon ihan paska. Ja sit kun mä oon ihan paska... Sä et voita. Niin, mä en voita. Ja mun on pakko voittaa. Elikkä rehellinen mielipide. Okei, mä annan nyt ihan täysin rehellisen mielipiteen. Tää jännittää, koska mä en tiedä ollenkaan. Mä annan rehellisen. Jos tää on paskaa, niin mä sanon, että tää on paskaa. Tiedätkö sille? Mutta mä uskon, että tää ei voi niinku mennä huonoksi, koska eikö tää ollut vadelma? Tää oli, joo, villi vadelma. Villi vadelma. Timber! Cha-cha! Ei saakeli. Testaa. Maista. Onks se paha? Ei todellakaan. Tää on just semmoista, mitä sä haluat vadelma PVO maistumaan. Tää on vähän kirpeä, mutta sit tää on tosi freesi. Tää on tosi hyvä toi vadelma. Mut mua ärsyttää, kun nyt mä sanon tän niinku tälleen haippaan oikein, että tää on ihan älytin teho heti, kun on joku pikku sponsori. Ei, mut siis ihan rehellisesti toi oli aika älyttömän hyvä. Mä laitan siihen vähän suolaa vielä lisää. Mä maistan kahta eri makoa, mut se ei ollut tää. Juu, ei oo, ei oo. Ihan varma siitä. Honest reaction. Tää on aika kirpeetä. Niin on. Tää on niinku, ei tää oo pahaa, tää on niinku ihan nautittavaa. Silleen, että mä niinku ihan mielelläni juon tän, et se tee mitään niinku drinksua noista. Niin. Vaan sä olet niinku silleen. Mut siis PVO on kyllä niinku, ei ehkä paras mitä vaan maistanut, mut näitä makuja on paljon, mä pystyn vielä maistamaan niitä, mutta ihan hyvä. Ei huono. Niinku mun mielestä toi oli oikeesti niinku, mä sanoin, että tää on top 2. Niin kuin PVO, mitä mä oon ottanut. Mä oon juonut tosi paljon PVOa. Mä sanon, että tää on top 5 PVO-maku. Okay. Mutta se, mikä eniten tässä merkittää, on se, miltä tää saa mut tuntumaan. Mm. Ja jos tää saa mut lift some heavy ass weights, se on kaikki, mitä voin pyytää PVOlta. Se, että mä nostan tänään heavy ass weights ja saan hirveen pumpin ja että mä näyttäisin... Keskiverto suomalaiselle. Mä näyttäisin isolta tänään. Sä näet isolta? Onks sä joku räppäri? Kuvitella, sä oot ollut kolmosluokalla, joka on tullut Compton lippiskoulussa. Eikä tullut. Okei, mä kerron. Mulla oli kultainen DC-lätsä. Mulla oli kultainen DC-käppi. Se on kultaista vaikeaa. Se on kultaisen jonnen taso. Mulla oli yläasteella, mulla oli punainen, mutta se ei ehkä ihan mene. Se on vähän skene. Se on skene. Vähän niin kuin skene-kengät on punaiset, niin punainen lippis menee hyvin. Mulla oli kultainen. Se oli niinku jonne. Jos sulla ei ollut DC-sämpylöitä missään vaiheessa sun elämässä, niin älä puhu mulle. Sä oot skipannut oikeesti niin paljon. Sä oot jonne. Jos DC-sämpylä ei sano sulle mitään, sä oot jonne. Seuraavaksi me tehdään meidän treenin aikainen drinkki. Mulla on enää tänään yksi ruoka jäljellä. Mä söin äsken mun PVO-puuro, mikä on nykyään 80 grammaa kaurahiutaleita. Ja mulla on tänään vielä yksi 50 gramman riisiannos. Ja jos te olette ikinä siis punninnut teidän riisiä ja katsonut, miltä näyttää siis kuivapaino 50 grammaa riisiä, niin yes, nyt riisiannos. Sitten tulee silleen, mulla on kalkkunaleikettä 200 grammaa, mulla on 50 grammaa riisiä. Sitten tulee paha mieli. Mut pakko tässä on kärsiä, tai niinku silleen, mä en vielä kärsinyt. Mun on pakko alkaa jos mä haluan tuloksen, mun on pakko kärsiä, koska tällä hetkellä mulla ei oo ollut nälkä niinku yhtään. Toivottavasti tulee jossain vaiheessa, niin sit mä laihtusin. Se, mikä mua on auttanut niinku mun nyt tässä niinku prepin aikana treeneissä, on se, että sä otat niinku hiilaria ja EAA-ta treeni juomaan ja suolaa. Natrium auttaa kanssa, koska sä hikoilet tosi paljon treenin aikana, niin se on hyvä ottaa. Mä oon selittänyt tästä nyt suola, hiilarit ja EAA reenijuomaan. Paljon parempi kuin vesi, jos on varaa siihen. Ei ole mitenkään välttämätöntä, tietenkin jos ei halua kasvaa, niin ei ole mitenkään pakko. Mennään eteenpäin. Elikkä 20 grammaa maltodextriinia. Tää on ihan pelkkää hiilarijauhetta. Sen jälkeen me unboxataan taas yksi
Golissa heavy ass weights purkki. Toi on ihan kiva, koska toi malto ei ole minkään makusta ikinä, niin sit sen näistä tulee niinku makua siihen. Mm. Ja tässä oli fresh mint lemonade. Koska mä oon tosi passiivinen mun arjessa, niin mä oon pyrkinyt siihen, että mä teen mun reenit tosi nopealla temmolla. Niin kuin sillä, että mulla niinku nousee myös syke niinku siinä punttitreenissä. Ei pelkästään sen takia, että mä säästän ihan helvetisti aikaa siinä, vaan myös sen takia, että pysyy niinku hyvä pumppi. Tosi usein, kun me ollaan reenattu yhdessä, niin tiiäksä, me ollaan menty sillä lailla, että me ollaan niinku hyvä reeni siihen niinku 45 minuutin asti. Sit me ollaan alettu vähän perseilemaan, sit me ollaan alettu vähän juttelemaan, sit vähän selaat puhelinta, sä katsot vähän jotain uutta soittolistaa, sit sä selaat sit kenen aikaa TikTokia, pelaat varsin Crash Royale matsia, sit sä menet pukkaan ja saat silleen, että tehän mulle se pumppi, oli ihan paska reeni. Koska semmonen fiilis sulle jää semmonen fiilis, mikä sulla on sit, kun sä lähet salilta. Mä en tarkoita sitä, että sä tiiäks sä olet tälleen siellä 30 sekkaa niinku kello. Sulla kärsii niin paljon sun voimat, jos sä teet jollain 20 sekunnin jollain lepoajoilla. 2-3 minuuttia on ihan riittävä. Kannattaa kuunnella aina omaa kroppaa just. Niin. Ja kannattaa kuunnella ennen kaikkea mua, koska mä tiedän. Sitä mä vaan, että ottaisiko vinkkejä tältä äijältä. Roina Kallut sanoi, vittu en tolta kyllä vinkkejä ottais ikinä. Vittu en ottais kyllä tolta vinkkejä. Toi kyykän ikinä olis varmaan 3 levyä. Tolta te otatte vinkkejä, tolta. Mulla on vähän energiaa. Niin mullakin, mullakin oikeesti vähän tuntuu. No, alkaa pikkasen päästä. Sanat menee vähän sekaisin suussa. Mä tykkään tästä, kun PV on pikkasen päri. Rintapäivä. Mennään vaan reenaan. Nyt meidän pitää saada tästä hyvää fiilis sille salille. Mietit tää. Tää sanoit, että sä olet ollut. Mä haluaisin olla hyper-responderi. Hyper-responderi. Tälleen suomalaisi. Tai no ei sekään suomea, mutta... Mä haluaisin vastata hyvin. Ja minä ja Nuuttihan ollaan hyperrespondereita. Ja me tiedetään se jo. Se olisi maailman surullisin asia, jos me aletaan yhdessä roinaamaan. Ja sit toinen räjähtää ja toinen ei kasva mihinkään. Se olisi oikeesti pahin. Siinä pitäisi oikeesti valita siis toinen laji siinä vaiheessa. Ei voitais enää olla kavereita. Ei siis kaikki yhteys loppuisi siihen. Se on vaan siinä tiiäksä, pikkuhiljaa tiiäksä, ne sponsorit lähtee sieltä biosta. Mm. Alkaa tulee frisbee-golfivideoita. Pitää keksiä jotain muuta tekemistä. Niin, keksitään päiväksi jotain muuta tekemistä. Ne voi olla kirjat, sarja, mutta ne on kaukana kehonrakennuksesta. Se on se syy, minkä takia ei kannata pistää kaikkia munia samaan koriin. Zys-era on takaisin. Zys-era. Mä en malta oottaa, kun pääsen täyttämään tämän painan joku päivä. Vuoden päästä ton täytyy olla täysi. Okei, ota tästä video, tästä klippi. Juu. Vuoden päästä, heinäkuun 26. päivä 2024. Mä otan tässä samassa kohti, mä koitan muistaa, mä en ihan varma. Jos joku muistaa muistuttaa mua, niin muistuttakaa muistuttaa mua. Mä muistutan teitä nyt muistuttaa mua, että mä muistaisin ottaa klipin tässä tasan vuosi sit, vuoden päästä, eli 2024 heinäkuussa, tää sama paita päällä. Yeah.
oli aivan loistava treeni. Mä koitan esittää, että mä en oo puhunut tässä justiin 20 minuuttia kameralle silleen, että tää mikki ei ollut päällä ja tää ei äänittänyt yhtään mitään, mitä mä sanoin. Jotta tää kaikki, vittu! Tällä hetkellä mun alin aamupaino on ollut 83,8, mikä on about 5 kiloa niin kuin siitä niin kuin mun ylimmästä aamupainosta, mistä lähdettiin liikkeelle. Eli joka viikko on nyt tullut semmoista niin kuin puolen kilon niin kuin painon pudotusta. Alkaa niin kuin kunto menee niin kuin omastakin mielestä pikkasen niin kuin siihen suuntaan. Koska siinä vaiheessa, kun sä alat kuttaamaan tai alat laihduttamaan, tää on kaikki mulle ihan uutta, koska mä en ole ikinä ennen laihduttanut. Ja mä oon niin kuin ensimmäiset 5,5 vuotta mun reeniurasta, niin mä en ikinä laihduttanut tai ikinä niin kuin kiinnittänyt huomioon siihen, että mä menisin niin kuin miinuskaloreille. Mitä mä huomasin, niin ensimmäiset viikot, ainut mitä tapahtui oli se, että niin kuin mun pumpit oli huonompia, mulla oli niin kuin tavallaan kaikki lihaspaineet lähti. Musta tuntui, että mä olin vielä niin kuin yhtä läski, mutta mulla oli vaan pienemmät lihakset. Että musta tuntui, että mä vaan niin kuin silleen, tavallaan kun sä meet sen vaiheen ohi ja sit se rasva alkaa palaan, niin sit sieltä rasvan alta alkaa ilmestyä ne ihanat lihakset, mitä sä oot rakentanut sun koko elämän ajan. Nyt tässä vaiheessa mä oon niinku päässyt siihen pisteeseen, että nyt mä alan niinku pikkuhiljaa kerää niitä mun työn hedelmiä, mitä mä oon tässä niinku tehnyt viime aikoina tai viime vuosina. Mä sanoisin, että tästä ehkä semmonen 6-7 kiloa lähtee vielä niinku aamupainoa alaspäin ainakin. Sitten mä luulen, että niinku kunto alkaa näyttää aika hyvältä, koska mulla on niinku sille, mä saatan niinku yläkropasta näyttää, niinku, että mulla on niinku aika vähän niinku rasvaa, esimerkiksi niinku olkapäät, kädet, ylärinta, mutta mulla niinku keho kerää tosi paljon rasvaa niinku jalkoihin, niinku tänne alavatsaan, jenkkakahvoihin, vaikka mulla onkin pieni vyötärä, mutta täällä on niinku, siis niinku yllättävän paljon niinku oikeasti lähtee ihmisestä rasvaa. Mä aloin reenaa justiin niinku silloin 16-vuotiaana, mä oon nyt 22, tää on mun ihan ensimmäinen kerta, kun mä ikinä laihdutan tai niinku kuttaan mun niinku treenihistorian aikana. Ja se on semmonen, mitä niinku moni niinku liian aikaisin tavallaan, niinku, sori äijä, mut niinku, sun tarvii kasvaa ennen kuin sä alat niinku laihduttaa. Ja mä en sano, että mä itse on niinku mitenkään iso, sä oikeesti tarvit aikaa siihen, niinku 1 tai 2 vuotta ei riitä, sä et. Sulla ei, niinku yksinkertaisesti sulla ei ole tarpeeksi lihasmassaa siihen, että sun kannattaisi niinku alkaa kuttailemaan. Jos sä oot lihava, sit mä ymmärrän, että sä voit olla niinku laihduttaa semmoisen niinku terveeseen rasvaprosenttiin. Tai semmoiseen, missä niinku sulla on hyvä olla. Sori, mutta jos sä aloitat niinku 50 kilosena ja sit sä reenaat pari vuotta ja sä oot 65 kilonen, iso virhe, mikä niinku monet menee liian aikaisin siihen, on semmoinen bulkki ja kutti niinku semmoiseen kierteeseen. Et mitä niinku yksinkertaisempaa sä teet treenaamisesta itsellesi, sitä helpompaa se on sun niinku jatkaa vuodesta toiseen, viikosta toiseen ja sitä niinku tavallaan mukavampaa se on. Siitä tulee niinku rutiini. Et justiin se, että koska tosi monet tulee kysymään multa niinku semmosia kysymyksiä, semmosia niinku juttuja, mihin mä en ole niinku ikinä niinku kiinnittänyt huomioon. Niinku mitkä sykkeet pitää olla jalkatreenin aikana. Mä en ole ikinä miettinyt tommosta. Mä en tuu ikinä miettimään tommosta. Mun ei ikinä tarvi miettiä tommosta. Varmaan kukaan ammattilaiskehonrakentajakaan ei mieti sitä, että millaiset niinku sykkeet niillä on jalkatreenin aikana. Meet salille, sä teet kovaa sun sarjaa, sä lähet salilta, sä syöt ja meet nukkuu. Tää on loppujen lopuksi tosi yksinkertainen niin laji. Mitä yksinkertaisempaa sä teet tästä, niin sitä helpompaa se on, sitä enemmän sä tulet kehittyä, koska mitä vähemmän sä olet muuttujia, niin sitä enemmän sä voit keskittyä niihin. Keskity olennaiseen. Tilaa tämä kanava ja pistä se kelloilmoitus päälle, niin pysy tällä kisapreppi matkalla mukana. Hei hei.